Hyvää pyhäinpäivän iltaa Yle Uutisista. Jehovan todistajista erotetut kertovat, että Jehovan todistajien oikeuskomiteoissa on käsitelty myös rikoksia. Sitten Jehovan todistajiin. Entisten Jehovan todistajien mukaan Jehovien oikeuskomiteoissa on käsitelty myös rikosasioita. Komitea on kieltänyt kertomasta seksuaalisesta hyväksikäytöstä poliisille. Sisäministeri Päivi Räsänen on pyytänyt selvitystä, miten poliisi voisi käsitellä paremmin uskontojen uhrien tapauksia. Jehovan todistajien entinen jäsen Kirsi-Maria Aho maalaa pois kipeitä muistoja. Häntä käytettiin seksuaalisesti hyväksi 20 vuotta sitten. Hyväksikäytön vuoksi hän joutui Jehovan todistajien oikeuskomitean kuultavaksi. Ihan rikoshan tämä oli, koska tämä mies ensin hän raiskasi ja sen jälkeen hän käytti seksuaalisesti hyväkseen. Kyllä se olisi ollut poliisin asia, mutta vanhimmisto kielsi viemästä asiaa poliisille, jotta ei sitten Jumalan nimi, Jehovan nimi sitä ei saa viedä lokaan. Aho kuvaa komitean käsittelyä julmaksi ja syyllistäväksi. Painotetaan sitä, että sinä olet tehnyt väärin ja sinä olet paha ja haureellinen. Vaikka sinua on hyväksikäytetty. Niin. Että siinä ei tosissaan kukaan ei puolustanut mua. Rangaistukseksi Aho erotettiin yhteisöstä. Samalla hän joutui eroon läheisistään. Uskontojen uhrit tukiyhdistys luovutti tällä viikolla sisäministeri Päivi Räsäselle listan ehdotuksia, kuinka yhteiskunnan tulisi puuttua Jehovan oikeuskomiteoiden toimintaan. Yhdistys muun muassa ehdottaa, että uskonnolliset tuomioistuimet voitaisiin kieltää lailla. Räsänen on välittänyt oikeusministeriön selvityspyynnön asiasta. Hän on myös pyytänyt omasta ministeriöstä selvitystä poliisin osalta. Tässä on esimerkiksi toivottu, että poliisissa ymmärrettäisiin paremmin näitä tilanteita ja tämä on yksi asia, mitä aion selvittää. Jehovan todistajat pitävät uskontojen uhrien tukiyhdistyksen toimia hyökkäyksenä uskon periaatteita kohtaan. Yhteisö ei halunnut tänään kommentoida asiaa tämän enempää. Mä luulin 22 vuotta, että mä oon paha. Siitä päivästä saakka, kun mut erotettiin, niin oon uskonut näin. Ja nyt sitten aloitin taideterapia-opinnot ja siellä on myös tullut tätä itsekunnioitusta ja itseymmärrystä enemmän. Ja tajusin, että ei se voi olla niin, että mä oon se paha.